pelataan... Ei sun tarvii sitä sanoa. No joo, meillä on... Lopeta puhelin. Miksi aina kun mä kuvaan, niin mun puhelin ääntää? Ja tällä kertaa hetkellä se ei oo vappis. Joo, mutta siis tää on meidän... Varmaan toinen video, riippuu vähän. Niin tälle minun... Tää tulee varmaan yhteen siihen. Charma... No joo. Joo. No sitten ehkä. No kuitenkin mä selitän sen uudestaan. Vaikka jos tää tulee... Pistääks ne täysin? No No en mä oikein tiedä. No ei. Ei pistä. Ei Ne voi upata nää kummatkin videot. Joo. Yritetään tehdä tästä joo, mutta tää on niinku... No riippuu siitä, mut... Ihan sama! Hei, tässä on saarella tyyppi. Se ei oo hittiä. Oi, mä löysin sua. Se saa minun hittiä, mutta se Itse asiassa mä löysin sua äsken vahingossa. Ai! No, ei oo soppia yhtä. Mulla... No saat mun 2 soppia, mulla on... Itellä 2 myös. Kiitos. Joo, no kuitenkin mä selitän nyt tässäkin. Elikkä tää on varmaan toinen video, niin tonne meidän kanavalle, meidän yhteiselle kanavalle. Niin ja me ollaan tehty siis, montakahan me ollaan tehty? Me ollaan taidettu tehdä ennen tätä nyt ainakin 2 yhteistä kanavaa. Mut sinne me ei olla tehty yhtään videota. Joo, 2. Eikö se oo 1? Ehkä 3kin. No en minä usko. Pelifriendit. Siis, mikä se on? Ei pelifriendit, kun peliseuraa. Ai niin joo se. Pelifriendit, joo, varastetaan tosta. Eikö se ollut niin, että se oli aika monenkin tyyppi? Joo, mut sinne ei tullut muuta kuin se... Nopeasti tänne ylös. Se erittäin hieno intro, voitte mennä katsomaan sen, se löytyy. Eli seuraa. Ai tää yksi tyyppi tappaa mut. Tää yksi tyyppi. Missä No se tule oli? pois sieltä. No niin, tää on ehkä toinen video tälle minun ja Hippulan tai no Charmanderin tai miksi mä sanon sen? No joo, tää on toinen video varmaan. Tänne. Tai ekat, ei tiedä. Niin tälle meidän yhteiselle kanavalle. Eli? Mitä? Random pelailualle. Miten se sanoo? Pelailualle. Okei. Pelailu. No, Random meillä on pelailu. huonoja Suomessa, joten älkää ihmetellä. Toivottavasti se ei haittaa tätä. Tää on oikeesti, pidät siellä shadersia niinku silleen, että on tuo brightness tunnelmallisella Ai sillä ihan täysillä. moodilla. Siis se on täysillä. Ja mun mielestä tää näyttää paljon hienommalta tälleen Mut moodilla. sitten mä en näe paljon mitään siellä. No, sulla on se, mikä oli kastoinen shadersi, kun minulla on tää. Niin kuda. Oot sä ihan varma? Kyllä sä sille pärjät, kyllä. Come on. Tai sitten, Vitsi, kumissa täällä mun saarella. Mä uskallan mennä tonne, koska joku saattaa voittaa. Toi yksi yrittää näyttää mulle tiimiä. Toi yksi yrittää hypätä mun saarelle, se on hyvä juttu, koska mä tapan sen. Come on. joo, meillä ei ole vielä omaa intro, mutta minä aion tehdä. Niin, Tiedämme. siellä on ne kaikki introjutut. Niin, tai sitten me pyydän Takolta ja intro. Toivottavasti Tako ei näe sitä, tätä, koska meillä ei ole yhtään tilaajaa. Mutta juu. Tupetsi. Täällä on Master MC PvP. Oikea. Häh? Onko se oikea? No ei, kun se kirjoitetaan Master MC PvP. Eikö se Ei oo oikeesti, niin, totta. eikö se oikeesti kirjoita silleen Master Logitech? Mikä? Se Minecraft-nimi, se Master Logitech. Se ei Niin. oo Logitech. Op! Toi oli aika ninja. Epic. Onhan Logitech. Ei se oo kirjoittanut sitä Logitech. Siis mitä me tehdään? Miksi me mainostetaan kanavia? Se ei ole mainostamista, jos kerrotaan toisesta kanavasta ja tänne tulee kohti imuri. Imuri. Tänne tulee kohti imuri ja syö miut. Ui.
Kuole. Oi jes! Melondia, jos sä katot tätä, niin antaa mulle unbännit. Jes, mä voitin tuon tupetsen täältä. Mä lupaan, että me vahingoita Lentsua enää millään tavalla. Joo, tässä on vähän pitempi video. Okei, mun pitää hoidaa tää nopeasti, että... Ai! Joo, vielä... Tää on varmaan eka video, en mä tiedä, mutta mä teen sellaisen jännitteen. Joo, random pelailua kanavalla ensimmäinen video ja joo. Niin. Joo. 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 Ja noi avatarit ja bännerit on meidän tekemiä. Siinä aika... Ainakin minun banneri on... Aika ahterista. Sama minun avatarissa. Te ette näe sitä varmaan vieläkään, kun ne on... No ei, mie en pystynyt edes pistämään sitä itselleni. Tai itselleni sen. Meille. Ai niin. No mut, ne nyt. No onneksi ne on tallessa ainakin ne... No ei kerrota siitä nyt sen enempää. En mä näe sitä. Saaks mä ampua sitä? Et. Yksi niinku yritti ampua siitä. Enhä! En edes yrittänyt. Ei täällä on taas! Toi yksi tyyppi. Mä en tykkää sen tyypin skinistä. Kato, että ampuuks toi minun. Siinä mun yhdessä tänäpäiväisessä videossa niin näkyy jo ton Nika PvP, niin... Kuitenkin sen nimi on Nika PvP. Niin sen skini on aivan... jotain... Paha. Ei. Minun invi on tää. Armorit päällä. Mitä sen skinistä? Sen näkee mun uusimmasta videosta tai ehkä toiseksi uusimmasta kanavasta. Me maistetaan Siun kanavaa sitten vuorosta. Ihan sama. Toi heittää lumipalloja. Mä en tykkää lumipalloista. Oot sie koskaan sitä? En itse asiassa. Ai! Toi No, on tuhma ihminen. Ne on kielletty koulussa, se on kyllä aika paha juttu. Niin siis oikeesti. Koulussa kielletään kaikki mahdollinen. Esim. Niinku, ei saa olla tuolla jäällä. Mitä vaarallista? Vaikka siellä kaatuu, niin ihan sama. Onko se ollut sytkäriä? Ykköri, en mie polta. Onko sulla... Jaa! Mitä? Jaa!